Moi kaikille! Mä oon aiemmin puhunut siitä, että asunnon ostaminen ei välttämättä aina ole hyvä sijoitus. Ja tänään mä aion sitten puhua siitä, että mistä tietää, että kannattaako ostaa asunto vai vuokrata asunto. Ja tämä ei ole ihan yksinkertainen kysymys. Asunnon ostamiseen tietenkin liittyy hyvin monta tekijää, mutta pyrin tällä videolla antamaan sellaisen perustyökalun, jolla te voitte selvittää, että kannattaako se ostaminen vai ei. Mä oon huomannut, että yleisin syy, miksi ihmiset haluaa ostaa asunnon, on se, että he ei enää halua maksaa vuokraa jollekin toiselle ihmiselle. Ja se on tietenkin ihan järkevää. Onhan se tavallaan hukkaan heitettyä rahaa. Mutta samalla on syytä muistaa, että myös se asunnon ostaminen voi olla hukkaan heitettyä rahaa, jos sitä ei tee oikein. Ja tästä syystä onkin tärkeää miettiä, että kannattaako ostaa vai vuokrata. Ja mä oon itse sellainen ihminen, että mä tykkään laskelmoida, mutta samalla mä tiedän, että kaikki ei tykkää siitä yhtä paljon kuin minä. Ja tästä syystä mä lupaan, että tämä kaava, jonka mä teille osoitan, on niin yksinkertainen, että teistä jokainen osaa käyttää sitä. Tämän käyttämiseen itse asiassa tarvitaan ainoastaan 2 tietoa. Ensimmäinen on se asunnon hinta. Ja nyt mä tarkoitan sen asunnon oikeeta hintaa. Eli jos se asunto maksaa 100 000 euroa, mutta sä tiedät, että siihen pitää tehdä 10 000 euron remontti, jonka lisäksi putkiremontti on tulossa ehkä vuoden tai 2 päästä ja siihen menee arviolta ehkä se 40 tonnia lisää, niin tällöin sen asunnon kokonaishinta on 150 000. Toinen asia, mitä pitää sitten tietää, on tämä asunnon vuokrattava hinta. Eli kuvittele tilanteen, että muutat itse pois asunnosta ja laitat sen vuokralle, kuinka paljon rahaa sä siitä saat vuodessa. Ja tämän voi selvittää sille, että tarkastelee vähän, että mitä vastaavat asunnot siinä lähiympäristössä on. Ja sillä saa hyvän mielikuvan siitä, että mitä mahdollisesti itse saisi sitten sitä vuokratuloa. Eli sanotaan, että tässä 150 000 asunnossa, josta äsken puhuin, niin voisi olla, että saisi 800 euroa kuukaudessa vuokraa. Ja vuodessa on se 12 kuukautta, niin vuodessa tämä merkitsisi 9600 euroa. Ja meillä on nyt sitten 2 lukua, jotka me vaan jaetaan toisillaan, ja tulokseksi me saadaan 15,6. No, mitä tämä 15,6 oikein tarkoittaa? No, tässä on sellainen yksinkertainen tapa tulkita tätä asiaa. Eli jos se summa on alle 11, niin siinä tapauksessa ehdottomasti mene ostaa se asunto. Se on lähes poikkeuksetta hyvä sijoitus. Jos tämä numero on 12 ja 15 välillä, niin silloin on yleensä edelleenkin parempi ostaa kuin olla vuokralla. Jos tämä on 16 ja 20 välillä, niin siinä tapauksessa on syytä olla vähän varuillaan ja ei ainakaan pidä pitää itsestäänselvyytenä, että on parempi ostaa. Nimittäin voi olla siinä tapauksessa jopa parempi vuokrata. Jos tämä numero on yli 21, niin siinä tapauksessa älä missään nimessä osta, tai itse en ainakaan lähtisi siinä tilanteessa ostamaan, sillä se asunto on liian korkea siihen nähen, että kuinka paljon siitä saisi vuokraa. Siinä tapauksessa on itsekin parempi asua vuokralla. Tietenkin tätä kaavaa käyttäessä pitää nyt muistaa, että tämä on yksinkertaistus, joka myös tarkoittaa sitä, että tätä ei pidä käyttää sokeasti. Tässä ei ole muun muassa otettu huomioon sitä, että asuntojen hinnat nousee, asuntojen vuokrat nousee, mutta ei myöskään niinkin tärkeää asiaa kuin se hoitovastike, jota joutuu maksamaan, vaikka sen asunnon omistaisi. Eli tämä on yksinkertaistus, mutta tämä antaa sellaisen yleiskuvan siitä, että missä mennään. Ja tämä on hyvä ensimmäinen työkalu, jota käyttää miettiessä, että kannattaako ostaa vai vuokrata. Mä tuun tulevilla videoillani esittelemään myös vähän monimutkaisempia, moniulotteisempia kaavoja, jotka antaa sitten paremman kuvan vielä siitä, että kannattaako ostaa asunto vai ei. Mä tulen myös puhumaan siitä, että minkälaisia remonttikustannuksia asunnossa saattaa olla, mitä ne tulee maksamaan ja niin poispäin. Eli jos on asunnon ostaminen mielessä, niin tilaa mun Tube-kanava, niin pysyt ajan tasalla siitä, että mitä mä täällä nettimaailmassa julkaisen. Ja toivotan oikein hyvää päivänjatkoa ja ei muuta kuin ensi kertaan.